Moikka, Servajailtu. Ja siis tänään mä teen tällaisen jakson kaupassa. Se alkaa juuri nyt. Oi, isoveli, täällä on tää uusi kauppa. Tää on niin ihanaa. Okei, meneekö mä sisään? Joo, tietysti. Mä en voi ottaa kärryä. Hei, mun piti ottaa kärry. Mä otin nyt sen sulta. Hei, tän kärryn pohjassa on esite. Ne mitä siinä lukee. Että jos haluat jotain yläkerrasta, niin huudat sinne. Tässä on kaikki tavarat. Okei, joo. Lue säkin tää. Okei, mä luen jo. Saisis mä koulusetin? Jei, täällä on hyvä palvelu. Niin. No. Saisinko minä hatun? Komea punainen hattu. Hei, mutta eikö mun pitäisi saada se puhelin? Siitä tulee puhelinkuorot mukana täällä. Minkä väriset haluat? Pinkit, jossa on pupu, ruskeat, jossa on kili, vai keltaiset, jossa on nalle. Mä haluan tietysti kanille. Suhde sitten. Mikä puhelin se on? Se on Honor. Nalle olisi ollut tuo iPhone ja kili olisi ollut Nokian kosketusnäyttö. Okei. Yksi Honor. Sitten mulle yksi iPhone. Kärri on täynnä, me kai voidaan lähteä. Siis täällä on myös lemmikki. OMG. Hei isäveli, mä haluan lemmikin, mä haluan ostaa lemmikin. Osta. Yeah. Mä haluan ton räksyliskon. Se on niin suloinen tuolla sisällä. Mäkin voisin ottaa kaikenlaisen pandan. Mitä sitä halua? Taino. Oi, katso sitä pinkkiä koiraa. Mikä se on laatikko? Mä tahdon ton. Ihana unelmien lemmikki. Nytkö mennään kassalle? Kassalla. Päivää. Päivää. Mä sitten menemään. Joo. Erikseen vai kaikki yhteen? Erikseen. Erikseen. Selvä. Man maksetaan ikana. Me maksetaan samalla kyydillä, mutta silti erikseen niinku rahat. Joo. No selvä. Sitten. He ovat juuri ostamassa. 78 euroa ja 6 senttiä. Tässä. Tulipas sinne kuuma. Otan hatun pois. Kiitos. No niin, hei, voitte lähteä. Tarvitsetteko muovipussia? No, kyllä, kiitos. Kyllä, kiitos.
olkaa hyvä tässä. Saatte sen ilmaiseksi. Oi, kiitos. Hei hei.